Jos sun joskus täytyy katsoa videon alkupuheet, niin nyt on sen aika, sillä näissä alkupuheissa tulee todella paljon tärkeitä informaatiota, mitä sä tarvit tämän videon katsomiseen. Eli ensinnäkin oikein paljon tervetuloa tämän videon pariin. Mutta siis, nyt tulee paljon tietoa, nimittäin jos te ette katso näitä alkupuheita, niin voi tulla paljon väärinymmärryksiä, nimittäin tänään tehdään top 15 suomalaisten parhaat niin kuin FIFA 17 paketit, mitä niin kuin YouTubesta löytyy. Eli ihan alkuun mä haluan sanoa, että nämä paketit on pelkästään semmosia paketteja, missä joku niin kuin reagoi niihin, että ei ole mitään semmoista, missä on pelkkää musiikki taustalla ja paketti tulee. Että sen haluan tässä ihan alkuun sanoa. Ja sitten teidän täytyy muistaa, että on paljon niin kuin päivitetympi versio, mitä niin kuin mä tein viimeksi top 10 paketit, nyt on top 15. Tässä on tullut paljon lisää uusia paketteja, mitä ei silloin vielä niin kuin ollut edes tullut. Mutta mulla on tässä lista näistä paketeista. Ensimmäiset 5 pakettia, eli sijat 15-11, on sellaisia paketteja, joista on tullut niinku varmasti totseja, informeja ja muita niinku specialkortteja. Ne on semmosia pakkoja, mistä siis on tullut varmasti. Eli eli niinku täällä on paljon semmosia niinku vaikka noita FUT Champions-palkintoja, mistä on tullut varmoja, totseja ja kaikkea tällaista. Tien täytyy ottaa se huomioon, mutta sitten sieltä 10-1 on sellaisia paketteja, mistä on tullut niinku normipaketista ihan randomisti jotain hyvää. Et muistakaa, tää on niinku tärkeä juttu, mikä teidän täytyy pitää mielessä. Eli ekat 5 pakettia, eli sieltä 15-11 sisältää pelkästään paketteja, joista niinku on tullut varmoja näitä niinku totseja ja informeja. Nimittäin ne on totta kai niinku paremmuusjärjestyksessä. Mutta jos ette halua niitä katsoa, niin sit menkää suoraan sijaan 10 ja siitä niinku alaspäin yhteen saakka on niitä paketteja, joista niinku on tullut niinku ihan sattumalta jotain hyvää. Et niinku tavallaan noin sieltä 15-11 mä tietää ehkä vähän turhaa selittelyä, varmasti niinku ymmärrätte mitä mä tarkoitan. Niin ne on niinku tavallaan aika niinku helppo saada niistä paketeista jotain hyvää. Se ei ole mitään sattumaa. Joka tapauksessa pikkuhiljaa olisi oikeastaan aika mennä sen videon pariin. Tässä on muutamat asiat, mitä mä haluan vielä sanoa. Joka ikinen niin kuin paketti, mä pistän joka ikisen paketin, miltä videolta se paketti niin kuin on otettu, mä pistän linkin tonne alas. Siellä on joka ikinen 15 pakettia, löytyy sieltä linkit, että voitte niin kuin suoraan käydä tsekkaamassa niin kuin sen koko videon, mistä nämä paketit on otettu. Ja muistakaa tilata joka ikinen niin kuin henkilö, ketä tältä videolta löytyy, suosittelen ihmeessä, että menkää ihmeessä tilaamaan se. Ja muistakaa, ja pitäkää se mielessä, että on pelkästään mun omia mielipiteitä, mitä tässä videolla niinku on, et ne ei oo mitään virallisia. Et mä oon pelkästään ite nää rankannu niinku järjestykseen nää paketit, et te voitte olla niinku täysin eri mieltä. Jos oot eri mieltä, niin pistäkää kommentteihin ehdottomasti, et mitä mieltä te ootte. Nyt olisi joka tapauksessa aika mennä sen videon pariin, eli tästä se lähtee. Top 15 Suomen parasta FIFA 17 pakettia. Se on Walkout. Se on Walkout. Kuka sillä on? Onks tää Son? Onks tää Son? Son! Let's go! Tää mun taktiikka toimii. 2 Walkoutia. 4. Ei, 2. 2 Walkoutia, 2 pakkaa. Nyt lähtee pakka auki. Pikkuhiljaa sinne chatti alkaa reagoimaan. Katti yrittää huilla. Mutta katsotaan sitten. Mä aloitan nyt screenin päälle. Pidetään vielä chatti emote onlyna. Ja saa nähdä mikä siellä on. Toivotaan tätä hyvää. Niinku mä en voi tietää yhtään mikä siellä on. Joten nyt mielenkiintoista ootan, että kuka sillä... Oi, kossu ja Miro, let's go! Nice! Siitä lähtee auki. Se on Walkout. Walkout! Kyllä. Kavani, nice, otetaan. Let's go. Siellä on alla vielä, 91, siellä on alla, siellä voi olla alla.
jotain kivaa settiä. Kivaa settiä voi olla alla. Kyllä mä vähän tyytyväinen oon. Saman kokoinen kuin Cavani. Iso pöhrä. Mä en edes katoo tommoset. Tehän mun painattaa vai lähteekö se itestä? Se voi mun mielestä lähteä, niin mä olen valmiina minä hetkenä hyvänsä se voi lähteä. Hippaile vaan. Ei kun. Kyllä se mun mielestä lähtee itestä, niin kyllä mä haluaisin saada Cavania katsoa. Nyt se lähtee. Noin paalla, let's go! Come on, mä en katon lippuja, mä varulta ettei tullut lippuja, mutta mä silti näin, että oliko se Belgia. Niinku mikä se oli? Onko se Saksa vai Belgia? Onko tää Neuer? Lukaku? Kyllä! Romelu Lukaku, ei oo kallis, mutta niinku aivan huikea pelaaja, niinku mä en pysty reagoimaan tähän ihan hirveesti, koska tältä tiestä tulee hyvää. Mutta niinku tästä ei voi sanoa sille, että oh my god, sain Lukaku, koska tältä niinku väkisin tulee aika hyvää. Siellä on alla toinen kova, siellä voi olla vaikka parempi pelaaja kuin Lukaku alla. Chatti, kuka on alla? Sanokaa kuka on alla. Sanokaa kuka on alla. Dele Alli, se voi olla. Mä sanon ite, että Dele Alli on alla. Mä veikkaan ite, että Dele Alli on alla. Come on! Keita alla kävisi mulle hyvin, koska se on huikea pelaaja, niinku huikeat statsit. Mä lähtisin testaa, jos on Keita, niin mä testaan. Nyt se tulee, come on! Keita alla, kyllä! NYT ja boom! Se on walkoutti. Mikä se on? Suores, eiku, mikä tää? Suores, se on Suores, come on! 97 Suores, mitä? Mä en edes... Tsi! Oikeesti, tää on ihan älytöntä. 97 Suores ja mitähän muut. Mä en edes uskalla kattoo se, mitä sieltä tulee. Wow, okei, ei tullu rolle, ei tullu messiin, mutta 97 Suores, niin what the fuck, ihan älytöntä. Tää on siis... Wow, siis olisipa mäkin näin hyvä pelaaja, niin sais vaan tällaisia nostoja. Press to skip, ja nyt otetaan valmiita vaan. Tulisiko sieltä lisää 90 overall pelaajia? Mä en tiedä, nyt lähdetään kattoo. Otetaan siitä siellä nyt. Mitä sieltä tulee? Oblak, Ann Jones, Ter Stegen, Trigueros ja Pedro Leon. Mitä toinen paketti tuo tullessaan? Se on walkout! 15 tonnin pakasta se on walkout! Kuka se on? Se on yli 90! Se on 90 walkout ainakin! Onks se Brasilia? Se on Brasilia! Se on Neymar! Se on Neymar! Me saatiin Neymar 15 tonnin paketista! 92! Neymar! Walkout, vittu toty, please toty. Vittu! Mikä legenda? Bombaste, onko bombaste? Oh my fucking god! Kuivert! Olen hyvä. Et vittu voinut saada tätä mulle just. Ekaan viien setistä. Nyt se ei voi olla trolli, se on joko... Nyt se on. Tää ei oo mun main käyttäjä, mutta nyt se on. Dele Alli. Let's go, mutta tietääks te mitään? Tää ei oo mun main käyttäjä, tää on meidän striimin pakka käyttäjä. Ja niin siis voisi heittää silver upgradeihin, mutta niin kuin sanoin aiemminkin, mä en vaan... Oi, tästä tulee walkout, mitä ihmettä? Mitä? Se on sininen walkout tällaisesta! Siellä on myöskin rest of the world, mä en tiedä yhtään. Ei lippuja, kuka tää voi olla? Oi! Marek Hamsik! Et sä... Kahden röö kultapelaan päkistä 94 team of the season! Marek Hamsik, sä et oo tosissas! Koska meillä on nyt täällä 7 kaltsoa päkkiä. Päkkiä tästä vuorossa ja tästä vaikka eka. Walkout! Se on walkout! Loistavaa! Tää ei oo todellista! Se on tots! Loistavaa! Come on! Tää on aivan mahtavaa! Se on Brasilia! Kuka se on? Onks se Aleksandro? Se on Aleksandro! Tää on aivan uskomatonta! Tää mun tuuri tänään! Tää ei oo todellista!
Silmät on kiinni, päkki on lähtenyt avautumaan, mä en tiedä onko se walkout, mä vaan voin toivoa, että se on walkout, koska kukapa nyt ei sitä toivoisi. Tosiaan se on nyt varmaan avautunut. Mä veikkaan, että siinä on joku 84, ehkä Ramsey. Musta tuntuu, että Ramsey on ehkä semmonen, joka siinä oikeasti saattaisi olla. Mulla on semmonen olo, että se päkki on nyt avautunut. Se on kai silleen, että jos se on walkout, niin se pelaaja on nyt siinä näytöllä. Mutta jos se ei ole walkout, niin sitten tää on kelannut sinne oikealle. Mä luulen, että tää ei ole walkout, koska no, mun tuuri on mitä on. Mutta joka tapauksessa mä en tiedä, että kauan, jos on walkout, niin mä en tiedä kauan se pelaaja seisoo siinä näytöllä. Että tää saattaa silloinkin olla mennyt oikealle tonne ihan reunaan, jos se on walkout. Mutta joo, nyt mä avaan silmät. Oh my god, me saatiin Tots Eriksen! Holy fucking shit! Hoho! Suomi-tuben paras päkki! Suomi-tuben paras Timothy Season päkki! Se on tässä! Tots Eriksen! Get in! Oh my god! Holy shit! Mitä hemmettiä? Mulla on yli miljoona coinsia! Meikällä on nyt yli miljoona coinsia! Timothy Season Eriksen! Holy fucking shit! Ohoho! Mitä muuta sieltä löytyy? Tots Eriksen, aivan hullu. Team of the Season Eriksen. Oh, oh, oh shit! Oh shit! Tähän tää vesipakettina. On tässä tämmönen vesipullo tuotu Englannista. Tost hörppy. So walkout. Siis oikeesti, se voi olla joku huono. Mä sain niin monta huonoa walkouttia. Nyt ole joku hyvä. Jonkun hyvän maaliput. Please. Onko se Puola? Ei se voi olla Levan. Siis se on Lewandowski. Mitä ihme? Ei. 98 Lewandowski. Yksi pelin parhaita pelaajia, mitä voi saada. Siis 98 Lewandowski. Siis mä en oikeesti kestä. Nällä. Nyt ei jumalat, antakaa meille touch walkout. Se on walkout. Nyt anna touch walkout. Nyt touch walkout. Jes, on touch walkout. Se on touch walkout. Se on touch walkout. Mikä? Lippu, ranska. Lippu. Tästä vaan lisää. Nyt se on walkout! Loistavaa! Mitkä liput? Onko se ensinnäkin Tots? Kyllä, se on Tots walkout! Mitkä liput? Come on! Se on jälleen Argentti ja nyt ei topparia, ei voi. ST! Higuain! Se on Higuain! Se on Higuain! Eiku Dybala! Se on Dybala! Mutta silti! Dybala! 95 Dybala! Näistä 95 Dybala! Tästä näin lähtee yksi tällainen. Tää on nyt viimeinen. Se on walkout! Se on walkout! Se on walkout! Please! Ei Dani Alvesia! Se on Tots! Yes! Yes! Come on! Onko se Belgia? Ei se voi! Ei se voi! Ei se voi! Ei se voi olla Ratanaikolan! Ei se voi olla Ratanaikolan! Ei se voi olla 94 Ratanaikolan! Se on paras Tots, mikä on ikinä tullut! Ei se voi! Ei se voi! Mä en tiedä. Mä en tiiä. Mun ääni meni. Se ei voi. Siinäpä sitten oikeastaan olisikin tavallaan ne 15 parasta pakettia. Eli joka ikinen paketti on kieltämättä aivan huikea, mitä täältä niinku videolta löytyy. Ja muistakaa käydä tsekkaamassa joka ikinen niinku video, miltä nää itse paketit on otettu. Ja muistakaa tilata joka ikisen niinku kanava, ketä tässä videossa niinku on esiintynyt. Ja niin kommentoikaa, että mitä mieltä te noista paketeista olitte. Ja muistakaa se, että tosiaan sieltä 15-11 oli pelkästään niitä paketteja, mistä tuli niinku varmasti jotain hyvää. Että teidän pitää se pitää ehdottomasti mielessä. Mä oon sitä aika monta kertaa tässä jo niinku toistuttanut, että kyllä mä uskon, että te olette varmasti sen jutun ymmärtäneet. Mutta nyt teidän olisi aika tilata kanava, tykätä videosta, kommentoida ja muistakaa, että te voitte tehdä ihan mitä haluatte. Se olisi pikkuhiljaa mun puolesta. Moi!